Moikka ja tervetuloa mun ensimmäiselle YouTube-videolleni. Mä oon pitkään halunnut jo kokeilla tätä, joten mä nyt vihdoin ja viimein otin itseni niskastani kiinni ja kuvaan tämän videon tänne. Teistä varmaan moni ei tiedä, että kuka minä olen, joten mä ajattelen, että tässä olisi pieni esittäytyminen kohdallaan. Joten aloitetaan. Eli mun nimi on tosiaan Roosa, 21-vuotias. Tosi täällä missä mä nyt asun, niin mä oon 22-vuotias. Olen syntynyt Tampereella. Muutin nyt maaliskuussa Etelä-Korean Souliin ja opiskelen tällä hetkellä korean kieltä kielikoulussa. Aikomuksenani on hakea täällä yliopistoihin nyt syksyllä ja toivottavasti, jos onnistuu, niin aloitan sitten kandin opinnot tässä ensi vuoden maaliskuussa. Olen ylioppilas vuosimallia 2015. Valmistuin Tampereen yhteiskoululukiosta. Ja sitten mulla meni 1 vuosi, kun mä työskentelin yhdessä happurilaispaikassa, josta sain hyviä ystäviä, tovereita. Terveiset sinne. Tosiaan, jos tätä videota katsoo, niin saattaa huomata, että tää mun vasen silmä ei pysty katsomaan aivan suoraan tonne, vaan se vähän kääntyy tänne päin. Se johtuu siitä, että mun vasen silmä on sokea. Se on ihan synnynnäinen vika, eikä sillä ole mitään tehtävissä. Mä tykkään ananaksesta tosi paljon. Mitäs vielä? Hirveän vaikeeta keksiä itsestä faktoja. Mä olin Japanissa vaihto-oppilaana 5 vuotta sitten 2012-2013 Aichikenissä. Mä osaan puhua tietenkin suomea, koska äidinkieleni englanti, japani ja nyt koreakin koitan. Ja mulla on myös opintoja ruotsista että saksan kielestä. Muita asioita, joita mä rakastan, on teatteri, taide, hyvä ruoka, ystävät, tatuoinnit, Tomo Finland ja tietenkin Suomen helmi eli Pasila. Ei se kaupunki, vaan se sarjakuva, animaatio. Tää lista voisi jatkua eteenpäin, mutta mä ajattelin, että tää varmaan riittää tästä teille. Kiitos, että katsoitte videon ja toivon, että jäätte mielenkiinnolla odottamaan minun tulevia videoitani kanssa. Kiitos ja näkemiin!